Salla, miten sä itse sanoisit, mikä on sun työ ja miksi sä teet sitä? No mun työ on, jota tehdään vaikuttavaa sisältömarkkinointia. Ja mä teen sitä sen takia, koska mun mielestä markkinoinnin tulisi olla erottuvaa, aitoa ja hauskaa. Ja se on mun intohimo tehdä niin kuin oikeasti näkyvää markkinointia. Ja ehkä semmoista niin kuin erottuvaa, koska siis markkinointi on monenlaista. Miten Pirskeen tarina sai alkunsa? Mistä se niin kuin lähti? No Pirskeen niin kuin tarina on hyvin niin kuin monisyinen, mutta se oikeastaan lähti siitä, että 2019 mulla oli haave siitä, että ei vitsi, että voisi tehdä jotain muutakin. Mä oon siis 13 vuotta ollut ravintola-alalla ja mä tein niin kuin esihenkilöhommia. Mä olin niin kuin keittiömestarina ja ravintolapäällikkönä ja näin, ja tein tosi paljon sitä suorittavaa työtä. Ja mulla on 3 lasta, ja sitten kun lapsi alkoi oikeasti siunaantua, niin oli vähän silleen, että no mä oon niin kuin yöt ja illat ja viikonloput aina töissä, että ei ehkä ole se niin kuin juttu. Että vaikka mä ravintola-alalle menin just sen takia, että se on tosi luovaa, että miten mä saan niitä annoksia siihen esille, mutta se ei vaan riittänyt. Mutta sitten ravintoloissa me tuli tehtyä sitä niinku somemarkkinointia ja vähän mietitty, että miten me saadaan ne ihmiset syömään meidän safkaa, eikä mentyä siihen naapuripuljuun. Niin sit se, että, ja sitten silloin tuli mietittyä oman somen kaupallistamista. Ja silloin mä oikeastaan lähdin, kun mä opiskelin Haakaheliassa, niin kaupallistaa sitä omaa somekanavaa. Ja sitä kautta tuli opiskeltua vähän enemmän markkinointia ja näin. Mutta mistä sitten Pirskeen vähän niin kuin sysäys lähti, että jos 2019 oli se unelma ja vähän sitä, että toi voisi olla ihan kivaa, niin 2020, kun tuli korona ja kaikkea, niin siitä vuosi meni siihen, kun alettiin saada lomautuslappuja kouraan. Ja mä olin silloin vielä vanhempainvapaalla ja mä totesin, että kun mä palaan työelämään, niin minähän en vastaanota mitään lomautuspapereita, että ei onnistu. Ja sitten mä päätin, että nyt on aika. Nyt on aika hyppää siihen tuntemattomaan, että ei mua odota vähän ravintola-alalla mikään, koska silloinhan siinä kohtaa ei tiedetty, että kauan se korona kestää ja missä kohtaa vähän tilanne alkaa helpottaa. Niin sitten mä vaan hyppäsin siihen yrittäjyyteen ja markkinoinnin maailmaan, koska se tuntui kivalle. Oliko mulla koulutusta siihen, niin ei. Oliko mulla asiakaskokemuksia, niin ei. Mä olin vaan tehnyt somea, mä olin kaupallistanut omaa somekanavaa ja niitä ravintoloiden kanavia, mutta sitten siitä vaan lähti. Et siitä unelmasta. Ja sitten vaan hyppy tuntemattomaan. Ja en mä tiedä, kun mä olin silloin tosiaan vielä vanhempainvapaalla, niin kyllä mä oon joka paikkaan vähän sanonut, että mä olin jossain imetyshuuruissa. Et mä oon vaan todennut, että musta tulee paras. Ei ollut mitään mahdollisuutta edes epäonnistua, vaan hyppäs vaan siihen. Ja nyt jälkeenpäin, kun miettii, niin jumalauta, en uskaltaisi. Mitä jos sä katsot nyt vuonna 2025, 4 vuotta taaksepäin, mikä on erilailla nyt tekemisessä Pirskeellä? Tosi paljon. Siis prosessit esimerkiksi. Se, että silloin alkuun, kun mä hyppäsin tuohon yrittäjyyteen ja ylipäätänsä siihen markkinointimaailmaan, niin eihän mulla ollut prosesseja. Mä tiesin, mitä on hyvä sisältö, ja mä tiesin, miten sitä kannattaa tehdä. Mutta oliko mulla prosessi siihen, että miten asiakkaiden kanssa kommunikoidaan, miten niitä asiakkaita vaikka saadaan, tai minkälaiset järjestelmät mulla kannattaa olla, niin ei mulla mitään tällaisia ollut. Niin nykyäänhän mulla on oikein upeat kuule kaikki järjestelmät siinä taustalla, on kuule dataportaalit ja vaikka mitä kaikkea siellä sen toiminnan tukena. Et kyllähän se on myös tehostanut tosi paljon sitä omaa tekemistä, kun on selkeä prosessi, miten niiden asiakkaiden kanssa mennään ja mitä siellä somekanavissa mitataan esimerkiksi ja miten ne kaikki datajutut tulee sitten saataville myös sille asiakkaalle. Mitkä on tärkeimpiä prosesseja toisaalta sun onnistumisen ja toisaalta sen kanssa, että saada asiakas loistamaan, niin mitkä on niitä tärkeimpiä prosesseja, mitä Pirskeellä on siihen? Oikeastaan se, että me tehdään semmoinen kilpailuanalyysi ylipäätänsä, että se kuuluu siihen meidän, kun me lähdetään tekemään somestrategiaa asiakkaalle, niin me vähän katsotaan, että minkälaisia kilpailijoita siinä genressä on. Ja sitä kautta me voidaan lähteä miettimään, että miten juuri kyseinen asiakas voisi erottua siitä. Että näitähän on tosi paljon. Et tietenkään kaikkia kilpailijoitahan me ei voida ottaa siihen vertailuun mukaan, mutta ehkä ne pahimmat tai lähimmät. Ja sitten siinä mietitään, että miten se kyseinen asiakas voisi siinä erottautua.
Ja sitten me tehdään tämän pohjalta niin kuin ehdotusta, että hei, tämä voisi olla se kulma tai niin kuin miten lähdetään tuomaan esille. Ja sitten kun meillä olisi se niin kuin visio, idea, mitä lähdetään tekemään, niin sitten sen myötä sitten ehkä ne niin kuin kanavavalinnat ja näin. Toki yrityksillä saattaa olla jotain kanavavalintoja, mutta ehkä se, että miten me voidaan niin kuin sitten vaikuttaa siihen, että mitä olisi ehkä kannattava pitää tai mihin panostaa vielä enemmän. Onko tuohon erottuvuuteen tai voi erottua joukosta, oletko löytänyt siihen joitain voittavia periaatteita, mitä tavallaan voidaan nähdä, että nämä on niin kuin toiminut, nämä on ollut hyviä tapoja erottautua, nämä ehkä ollut niin hyviä tapoja? No siis hyviä tapoja on se, että jokainen olisi tietyllä tavalla oma itsensä. Ja tämä on ehkä hankala, niin kun, jos mietitään, että tehdään yritysten markkinointia, niin miten siellä voi olla oma itsensä. Mutta ehkä siinä on just se vahvuus, että tuo niitä erilaisia persoonia sieltä yrityksen niin kun kulisseista esille. Koska jokaisella yrityksellähän on brändi. Ja brändi pitää ajatella niin, että se olisi ihminen, jolla on kasvot, ääni. Ja me jokainen työntekijä ollaan vähän niin kuin sen brändin alla. Mutta koska se yksinään se brändi, mikä yrityksellä on, niin kukaan ihminen ei pysty suoraan samaistumaan siihen. Et jos mietitään esimerkiksi isoa brändiä, vaikka Fazer, niin ethän sä pysty samaistumaan siihen Fazerin brändiin millään tavalla. Sulla on tietty mielikuva siitä, joo, koska se on niin kuin luotu vuosien työllä, mutta se, että miten sä voisit samaistua siihen, niin voi olla se, että heillä on vaikka somemarkkinoinnissa joku tehdastyöläinen, joka kertoo, että miten se suklaalevy tehdään. Että hän niin kuin omalla persoonalla tulee esiin. Niin se on se tapa, millä niin kuin oikeasti erottaudutaan. Ja se, että niiden työntekijöiden tai johtajien persoona on semmoinen, että se on uniikkia. Ei sitä kukaan voi kopioida. Niin se on ehkä se paras. Ja mikä on se hyöty, minkä saa, kun tuo persoonaa esiin niin kuin yritysbrändin rakentamisessa ja kun se tehdään vielä somessa? Kyllähän se niin kuin asiakkaat alkaa luottaa suhun enemmän. Että ensin lähdetään niin kuin luomaan sitä asiakkaiden niin kuin kanssa niin kuin luottamusta. Ja sitten kun se luottamus on saatu, niin ne todennäköisesti ensinnäkin ostaa sulta, suosittelee sua eteenpäin. Tai sitten niin ylipäätänsä niin kuin, tulee niin kuin uskollisuutta siihen niin kuin tuotteeseen. Oletko nähnyt, että näin on käynyt niin kuin omin silmin? Että näin on? Siis kyllä. Se, että yleensä somemarkkinoinnissa odotetaan sitä, että kun sä palkkaat jonkun ulkoistetun tekijän, niin että se on sormella napsauttamalla kuukausi, että nyt pitää kuule myynti nousta ainakin vähintään 50%. Ja sitten kun on vähän silleen, että hei, että somemarkkinointi ei ole ikinä mikään sprintti, vaan se on maraton. Että sun pitää miettiä sitä, että miten sulla riittää se kestävyys pitkällä matkalla. Koska et sä saa ihmisiä luottamaan suhun silleen, että sä kerran teet jonkun viraalivideon. Ei se vaan mene niin, vaan se on pitkäjänteistä. Sun pitää puhutella sitä ihmistä, sun pitää vedota sen tunteisiin, sen niinku haasteisiin. Ja se vielä, että millä tavalla sä vetoat, niin sen pitää olla aitoa. Sun pitää olla aidosti kiinnostunut vaikka siitä, mikä on se sun asiakkaan niinku haaste. Koska se, että kyllähän semmoinen tietyllä tavalla pinnallisuus tai semmoinen epäaitous, kyllähän se, niin kuin, se paistaa läpi. Aitous on mielenkiintoinen. Miten tavallaan se aitous, mistä sä et puhu, olisi sitä, että jollain työntekijällä on huono päivä, niin se kuvaisi siitä, kun se ränttää niin kuin yrityksen someen videon, niin tämä ei ole aitoutta, mitä me haetaan, niin miten se tavallaan, kun puhutaan aitoudesta, mitä se on ja miten se pysyy semmoisena, että se hyödyttää kaikkia? No kun aitous se on tosi vaikea termi just ton takia, että mihin se raja vedetään, mutta tietyllä tavalla se on sitä, että sä oot myös niinku haavoittuvainen. Sä näytät myös niitä huonoja juttuja. Se ei tarkoita sitä, että ne työntekijät ränttää siellä somessa, että nyt tuli muuten niin paska asiakas, että ai saatana, vaan se on ehkä enemmän sitä, että jos tulee vaikka joku reklamaatio, niin vaikka sinne somekanavaan, niin onko se sitten vaan sitä, että poistetaan äkkiä se kommentti, että kukaan ei näe, niin kuin, että aika ohe, että joku ei ole vaikka tykännyt meidän tuotteesta, niin se ei ole niin sitä, vaan nimenomaan se, että lähdetään paneutumaan siihen. Me voidaan vaikka nostaa esille jossain niin kuin somevideossa se
se reklamaatio, että hei, me saatiin näin arvokasta tietoa, että tämä yksi tuote ei nyt ollut vastannut tämän asiakkaan odotuksia, miten me nyt tehtiin sitä, että me parannettiin tätä tuotetta tai tämä prosessia tai mitä tahansa. Toki tässä on aina se, että täytyy erottaa ne ammattivalittajat versus oikeat asiakkaat, mutta lähtökohtaisesti pitää niin kuin miettiä, että miten me voidaan niin kuin nostaa se ongelma tai haaste esille, vaikka yritys olisi tehnyt sinne väärin. Totta kai siinä tulee just se, että sä oot niin kuin haavoittuvainen siinä, että sit jos joku näkee nyt sen negatiivisen kommentin, niin sehän voi nyt päättää trollailla siitä, että okei, että hän on oikeastaan aivan paskalafka tai jotain, mutta... Jep. Jos mä vielä mietin Fatseria esimerkkinä jotenkin, että miten itsellä on jotain kiintymyksen kaltaista siihen, että se on ollut vuosia ja siihen voi luottaa, se on se yksi juttu. Se on niin kuin ansaittua huomiota, että mä päätän, niin kuin, mä oon päättänyt antaa sille huomiota ja sitä luotan siihen ja sitten se vielä tuottaa niin kuin positiivisia tunteita. Toi on aika tommonen voittava miksaus, jos tuohon pääsee. Kyllä. Ja se, että niinku, Fazer on niinku rakentanut sitä brändiä tosi pitkään, mutta se, että miten se pysyy just niinku ajan hermolla, on just se, että niinku tuo niitä ihmisiä siellä taustalla. Miettii vielä sitä, niinku, että miten niinku samaistuttava se brändi itsessään on. Että se ei vain enää riitä, että tulee niitä uutuusmakeisia tai tuo jotain vanhojen aikojen niinku herkkuja takaisin hyllyyn, vaan se vaatii sitä jotain siltä niinku viestinnältä ja markkinoinnilta ylipäätänsä. Tuleeko sinulle heti mieleen joku, minkä Fazer on tehnyt erityisen oikein? Että ne on tuossa asemassa, missä ne on Suomessa? Musta tuntuu, että se on ollut se pitkäjänteisyys. Siis se, että niin kun, no okei, itse en ole ikinä ollut Fazerilla töissä, niin en osaa sanoa, että miten se niin kun kulttuuri siellä on niin kun ylipäätänsä ollut, mutta just se, että ne on niin kun ollut pitkäjänteisiä siinä. Se, että ei ole niin kun luovutettu, vaikka on ollut vaikka vaikeita aikoja, vaan niin kuin menty vaan eteenpäin ja muututtu ajan mukana. Että tämä niin kuin muutos on ollut ehkä se isoin asia, mihin niin kuin yritykset ehkä vähän nykyaikana kompastelee, että ajatellaan, että no kun eihän me nyt haluta mihinkään Facebookiin vaikka liittyä, vaikka Facebookhan on jo niin kuin tyylin menneen talven lumia kohta, mutta se, että kun tulee sitä muutosvastarintaa sit siinä. Ja vähän sama juttu niin kuin TikTokissa. Kun TikTok tuli Suomeen, niin oli yritykset silleen, että eihän me nyt mihinkään tonne mennä. Ja nykyään se on niinku yksi parhaimpia, mistä tulee niinku parhaimmat roit ja kaikkea, että se on oikeasti ihan superhyvä kanava. Toki siinä on niinku kyseenalaisia juttuja, mitkä saattaa mietityttää, mutta se, että mikä on sitten se niinku panostus siihen, mitä niinku yritys siltä niinku haluaa ylipäätänsä.